perään. Joo, tänään on taas näitä päiviä, kun siis niin kuin, tarkoitan, että näitä päiviä. Joo, no. No. No englannin y on meni, miten meni, se nyt on ihan sille ihan sama oikeastaan, kyllä sieltä nyt läpi tullaan. No niin on tultu ja tullaan menemäänkin, niin tänne on näin juuja. No, mitäs muuta, ei nyt tuu, niin juu. Piti olla bileet, mistä mä mainitsin viimeisessä postauksessani, mutta no, tuli juhlakalut, tai no, no juhlakakut oikeastaan, ne tuli kiveiksi. Juhlakakut, get it? Nonni, joo. Mun juttu menee koko ajan hullumaksi. Joo, mä ärsytän nyt vaan se, että bileitä ei tullutkaan, ja niin. Kyllä mun mielestä olisi kiva ollut bilettä. Nyt mä joudun sitten juomaan tämmöstä tuotetta täällä. Täällä. Yksikseni kotosalla. Sitä on aika hyvin kyllä mennytkin, jos yhtään huomaa, että vittu ei tätä näy tossa. Ihan sama. Joo, no mitäs sitten huomenna? Ei mitään erikoista. Sinällään vielä huomenna ensi viikolla Ruotsin maanantaina ja historia keskiviikkona. Sitten on YA-kokeet pulkassa ja sitten ootella. Sitten se on korkeammassa kärjessä, kyllä. Kuunnelkaa Pasi-radiota, kuuntelin hetken, oli hyvää tekstiä siellä. Kuunnelkaa lisää sitä. Kyllä, näin on nappulat. Minä jatkan tämän hyvän tuotteen pois litkimistä. Jatkan illanviettoa istumalla taas koneella. Morsu.